Keitäks me mennä kahvit? Keitä vaan. Voidaan sitten kupposta ääressä yhdessä haukkua miehiä. Tai on mikä niitä vaivaa. Kun aina kun tulee joku ongelma, niin ensimmäisen haluaa lyödä. No, onhan se helpompaa kuin ajattelu. Sebastian ei ainakaan voi haukkua liian fiksuksi. Ehkä sä voisit keksiä sen jonkun uuden haukkuman nimen. Hei, kyllä me nyt tarvitaan kahvia ja viskipaukut. Ai tähän aikaa. No miksei? Se auttaa kivasti rentoutumaan. Oot kyllä oikeassa. Vaikka on sun seurassa muutenkin helppo rentoutua. Toivottavasti tämä isyysase ei paljastu koskaan. Se pilasi liian monen ihmisen elämän.